Hei, olen Teemu Suu ja toimin verkoston hallituksen puheenjohtajana. Seuraamme koronavirusepidemiaa ja teemme oman osamme vastuullisesti. Tämän vuoksi verkoston kaikki ihmisiä yhteen kokoava toiminta Munkiniemen ja Pihlaamäen kirkoissa on tauolla maaliskuun loppuun saakka. Verkosto ei kuitenkaan katoa mihinkään, vaan toiminta siirtyy täksi ajaksi verkkoon. Tervetuloa mukaan tuttuun tapaan Jumalan sunnuntaisin kello 16.30 alkaen. Nyt paikkana on verkosto.net. Kotisivuiltamme löydät ajantasaista tietoa myös rukousaiheiden jakamisesta ja miten olla yhteydessä työntekijöihimme tänä aikana. Pitkin viikkoa pyrimme tuottamaan myös kotisivuillemme opetuksia sekä aikuisille että lapsille. Tämän vuoden alkupuolisko on ollut meille innostavaa ja siunaavaa aikaa. Pihlaajamäen mesut tavoittivat keskimäärin 150 henkilöä joka sunnuntai ja samaan aikaan Munkkiniemessä vietimme messuja reilun 300 henkilön voimin. Pyhäkouluissa on ollut viikoittain 50 lasta ja aloitimme verkoston historian suurimman alfakurssin. Koronaviruksen vaikutukset koko suomalaiseen yhteiskuntaan ovat suuret. Verkoston hallituksena joudumme aloittamaan henkilöstöä koskevat YT-neuvottelut ensi viikolla. Toivomme välttyvämme lomautuksilta ja irtisanomisilta. Nimensä mukaisesti verkoston muodostamme me, joille verkosto on hengellinen koti. Messuissa kerättävät kolehdit ovat keskeinen osa toimintamme rahoitusta. Koko verkoston työ on täysin meidän lahjoitustemme varassa. Toiminnan turvaamiseksi vetovan sinua mahdollisuuksiesi mukaan tukemaan työtämme säännöllisten kuukausilahjoitusten kautta. Positiivista tässä tilanteessa on se, että saamme kehittää jo aloittamaamme Jumalan palvelusten verkkolähetyksiä sekä muita nykyaikaisen viestinnän muotoja. Siispä sunnuntaina puoli viiden aikoihin keitä itsellesi kuppi kahvia tai teetä ja tule mukaan Jumalan palvelukseen verkossa verkosto.net. Tavataan siellä!